Jere Seppä tänään lauantaina Kärppiä vastaan. Toinen peräkkäin tappio tuli tänään. Aika kova oli Kärpät kuitenkin viimeistelee paikoista tänään. Joo, oli kyllä. Siinä meidän virheestä kyllä ankaralla kädellä aina. Teki maalit siinä ja sai yhden alivoiman maalinkin siinä. Mut mun mielestä ihan hyvin taisteltiin, vaikka takki tuli. 5-5 pelissä viisikko pysyi kuitenkin täällä aika hyvin kasassa kuitenkin pitkällä kaavalla. Joo, se oli ihan hyvä ja mun mielestä tuo meidän just karvausriistopeli oli tänään ihan hyvä. Tiedettiin, että Kärpät tykkää siinä kiekotella, että annetaan sinne painetta just sinne pakkeihin. Mutta sitten ei toisaalta päästy sit ihan sinne ydinalueelle niistä riistoista. Olisi pitänyt vaan enemmän maalille haastaa siinä. Ei kuitenkaan vetoi tullut niin kauheasti teiltä tuota Kärppävahti Lehtosta kohtaa, että enemmillä vedoilla olisi ehkä voinut tulla enemmän paikkoja. Näinhän se on, että jokainen, en muista mitä se sattui meni, että jos et laua, niin ei tule maaliin, vai mitä se meni, en muista, mutta olisi pitänyt vetää paljon enemmän ja vetämällähän niitä maaleja tulee. Ja saada ukkoa sinne perään, mutta näin tänään. Ei helppoa, niin kuin pimeä marraskuu ja sitten pitkä matka tänne ja tyhjä pistepotti lähtee matkaan Espoon. Varmaan harmittaa, kun niin kova taistelu joukkueella päällä. Joo, meillä on nyt tässä ollut ihan hyvä vaihe päällä. Saatu muutama voitto nyt tosiaan, kaksi tappia putkeen. Tietenkin harmittaa, mutta ei se. En mä usko, että se tämä matkustaminen mitäkään. Me tultiin jo eilen tänne ja oltiin ihan hyvin kerätty energiaa ja ei tänään ei riittänyt. Olette koneen liikenteessä? Koneella ollaan. Lähtikö tänään sitten matsi jälkeen takaisin Espoon? Joo, me lähdetään tässä aika pikaseen nyt. Lähdetään takaisin Helsinkiin. Mutta kuitenkin tänään Kärppiin vastaan täällä jatkatte tiistain CHL:n puoliväli edessä. Teillä on nyt joku 5 matsia kuukauden sisään nyt kimppaa vastakkain. Niin ihan hyvät asetelmat ja tästä on hyvä rajattiin lähtökohtiin. Ja vähän mitä pitää parantaa sitten tiistaina kotona. Kyllä, ja Kärpät on kova jengi ja ne on pirun kovia matseja. Ja hemmetin hieno niin kuin päästä pelaamaan näissä. Et kyllä mä tästä nautin. Tiistaina on sitten CHL-matsi, että siihen ladataan sitten kaikki taas. Mainitsit tuossa, että nyt olette ihan hyvin pelannut viime aikoina, nyt paljon ollut tapetilla niin ulkopelillistä asiatkin valitettavasti teidän seuralla, niin miten se on vaikuttanut omaan pelaamiseen tai siellä kopissa se, että rahatilanteet on tullut hankalia, mutta nythän tuli ratkaisu tuossa eilen, että nyt palkkaa pitäisi rupeaa tulemaan. Joo, siinä on kaiken näköistä ollut, mutta toisaalta me ei siihen hirveästi voida niin kuin vaikuttaa, että ollaan vähän huumorilla yritetty siihen suhtautua. Ja nyt siihen tosiaan löytyi ratkaisu ja kiva, että OPR suostuu tällaiseen juttuun, että se on hienoa heiltä. Mutta varmaan voit myöntää, että on se helpommin pelaa, kun ei tarvitse miettiä muuta kuin jääkiekkoa täysin. Niin, kyllähän se nyt on. Valehtelisin, jos ei nyt pyörisi mielessä, mutta sitä on vaan yrittänyt, ettei pelit on niin ja siinä sitten niinku unohtaa se homma ja keskittyy siihen peliin vaan. Ja tietenkin se jollain tasolla on vaikuttanut, mutta ei, en usko, että meidän meno on hirveästi vaikuttanut. Reilun kuukaudet on nyt pelaavassa kokoonpanossa aktiivisesti mukana. Minuutit on kasvanut koko ajan vastuu enemmän ja tänäänkin nähtiin tuttu Jere Seppälä, eli hyvää puolustussuuntaa ja kiekollakin lopuksi vähän yrittämistäkin. Joo, ihan kiva. Kiva, että on päässyt nyt, vastuu on koko ajan kasvanut ja se on hemmetin hienoa. Mä nautin, että pääsee pelaamaan ja tekee tätä juttua. Ihan hyvä puolustamista vielä, jos pääsisi enemmän sinne hyökkäyssuuntaan, niin se olisi vielä kivempaa. Jere, kiitokset tästä haastattelusta. Tsemppiä tuonne CHL-kamppailuun ensi viikkoon. Kiitoksia.